Meillä on täällä Raumalla Vasaraisilla kasvihuone- ja taimistoala yritys. Isoisä on aloittanut tämä jo 40-luvun alkupuolella, eli sodan aikana, ja tällä hetkellä mennäänkin jo 3. sukupolvessa. Näitä puutarhahommia olen tehnyt noin 35 vuotta ja en päivääkään vaihtaisi pois. Olen ollut kesätöissä täällä 8 kesänä. Vuorella puutarhalla on tarjonta todella monipuolinen ja sen takia mun työnkuva on todella monipuolinen. Tällä hetkellä valmistaudutaan ensi kesään, eli on paljon ruukutushommia. Täällä kasvatetaan kesäkukkia vuosittain satoja tuhansia. Ja on tosi hienoa asiakkaiden kannalta, että he voivat hakea kukat itse kasvupaikalta. Meillä asiakkaat saavat valikoida kesäkukkansa itse kasvihuoneesta, jolloin ne saavat erittäin tuoreena ja sydämellä kasvatettua. Kasvihuoneessa meillä on tuotannossa kesäkukat ihan laidasta laitaan ja taimistopuolella ollaan erikoistuttu perennoihin. Sen jälkeen kun lumet on sulaneet, siirrytään tuonne perennäkentille perennätoimitusten pariin. Silloin kerätään parhaat perennät, putsataan ne rikkaruohoista, viedään halliin, sieltä ne pakataan ja lähetetään ympäri Suomea myymälöihin. Perennöjä on kasvatettu täällä vuosikymmenien ajan, eli kokemusta kyllä löytyy. Pikkupois lähtien tämä homma on ollut osa elämää, eli tämä on ihan hemmetin hieno homma.